niin tervetuloa Clash of Clansin pariin ja tää on kyllä vähän muuttunut. Mä nyt aloitan alusta, koska ei ne viitti. Mulla yhdellä toisella kanavalla oli näitä okei. Mä oon 13, no en mä nyt oikeesti oo. Ei ootas. Yhdistetään kohteeseen Google Play pelit. Otetaan AH. Joo. No niin. Eli joo. Goblinit taitaa hyökkää. Niin on gemejä ei kannatti käyttää. Niinku mä teen tämmösellä iWizard. Voi pirulainen. Olisi pitänyt laittaa pelkästään ton eteen ton yhden. Mutta ei sen haittaa. Joo. Builders. Mutta ei oo paljon se maksu. Elixir. Kollagen. Voi vitsi, mä nyt käytin ton. En paina finish nouja. Tuli viesti. Joku googli. No mut joo. Tää video voisi olla tässä. Se on sitten moro.